Kärkee kuitenkin formulaa. Formula 1-kauden starttiin on aikaa 3 päivää. Kimi Räikkösen edustama Ferrari-talli kuuluu avauskisan suosikkeihin. McLarenin tilanne on huonompi. Kovalainen ja Hamilton sanovat suoraan, ettei kärkeen ole asiaa. Kauden avauskisan alla jokainen talli on yleensä täynnä toivoa. Yleensä. McLarenin kohdalla tilanne on valitettavasti tällä hetkellä toisenlainen. No, en uskota normaalin olossa kamppailla voitosta. Tietenkin aina siihen tähdätään ja kaiken me tehdään, että maksimisuoritus saataisiin, mutta jos on testit yhtään nyt on antanut oikeaa kuvaa, niin ei meidän vauhti tällä hetkellä vielä ihan kärkeen riitä. Että. The pace of our car it's not quick enough. I don't know how far we're off, whether it's a second or whether it's more. I don't know. In the testing, there was quite a big gap. Varikkotietojen mukaan McLaren on tällä hetkellä noin sekunnin kierroksella kärkiautoja hitaampi. Katastrofaalinen tilanne tallille, joka voitti viime kaudella kuljettajien maailmanmestaruuden. Ei yhtään epäselvää, etteikö me täältä noustaisi. Ja jos, niin kuin sanoit, jos joku talli pystyy nousemaan, niin se on McLaren. Ferrari sen sijaan lukeutuu Australian ennakkosuosikkeihin. Kimi Räikkönen tavoittelee avauskisasta täyttä pistepottia. No yritetään ainakin, että ei meillä oikeastaan muita tavoitteita ole, että tietenkin testien jälkeen on hankala sanoa, että muutama tiimi tuli aika lujaa viime testeissä, mutta huomenna me nähdään ja lauantai viimeistä. Avauskilpailun alla asetelmat ovat kovin avoimet ja siitä kertoo sekin, että NTV3 nettikyselyssä vain noin 30% siihen vastanneesta uskoi uuden Braun GP-tallin nousevan voittoon tällä avauskilpailussa. Hallitseva maailmanmestari on asiasta kuitenkin eri mieltä. It looks like they're the favorite at the moment. It looks like they've done a fantastic job, and I'm actually really happy for them to see that. Not many people think about it, but what the actual drivers went through, but also the team through a tough time where they thought they would lose they won't be racing, they won't lost their careers and everything, and things turned out good. Ensimmäiset vapaat harjoitukset ajetaan varhain huomenaamulla Suomen aikaa.